Ootko sä mitä mieltä, että laitetaanko myö tuohon nonne se vakiokollektori vai laitetaanko myö siihen ne suodattimet jokaiselle torvelle oma? No, sitähän se Pekka tuossa pelkäsi, että ne tulee ne saatanan muovikollektorit tuohon takaa. Pelkäsi? Niin, nyt on kuitenkin siihen saatanan muovihäkkyrä tuossa takaa. Ei myö sitä laiteta. 020202 tai Fonecta.fi. Yhdistäminen kuuluu hintaan. Laittanut otti pultit muista. Semmonen homma, Jani, mistä me voidaan laittaa toi pakosarja tästä paikalle, kun se mahtuu. Niin kun se ei ole vielä kiinni se, niin, joo. Mä ton yhden pultin saanut tuolta. Joo. Joko mä vähän? Jää. Missä sulla se kamera nyt on? Täällähän se. Ei perse. No. Se jää. Ota. Paremmin ottaa. Puttila. Tässä. Joo. Tosi. Onko? Oh. Hienoa. Se on insinöörit suunnitellut helvetin hyvän tämä imusarja. Kyllä meillä tilaa on. Meidän radiokin on taas yhteistyöhalusella päällä. Aivan selvästi. Kaikki poltit on nyt paketissa, ihan hyvältähän tuo näyttää. Niin. Kyllä tosta ihan hyvän näköinen tulee, kun tuonne Pipercrossit junppaa paikalle. Sitten kun sen punaisen kopaa vielä kannakoi jollain tavalla. Järkyttävän hyvien maalaustaitojen tulosta. Joo, kyllä sitä ihan hyvän näköinen tulee. Joo, siellä on jäähdytysjärjestelmä ihan hyvässä kunnossa. Mutta miettii, että jos se on pelkästään kerääjä tuon näköinen, niin minkä näköinen se on se koko jäähdytysjärjestelmä. Kyllähän se on hyvä putsata kokonaan. Käykö se? Käy. Joo. On. Otto 1, Jani 2. Joo, huomattiin jätkien kanssa tässä, kun kasattiin tuo pakosarja ja imusarja tonne, missä on muutenkin ihan helvetin hyvin tilaa, niin niin. Joo. Ihan näin mittayksikkönä, niin tässä on pieni räikkä. Ja tämä pitäisi mennä tuonne. Joo. No, eikä siinä muuta kuin asentamaan.
herramiesvihaa täällä harrastetaan, ei per... Perkele! Ei saat! Älä